Kello 4:30 perjantai aamu ja polkastaan päivä käyntiin tästä. Menen tuonne työpaikalle vaihtaa Hondaa öljytölysuodattimen. Pakko kyllä sanoa, että tää Kallina on kyllä helvetin mukava auto, vetää mutkapätkää ja teho löytyy tarpeeksi tästä. 260 heppaa löytyy tästä ja neliveto, niin on kyllä mukavat jakkarat ja kaiken kaikkiaan niin kokonaisuudessaan hauska peli. Tuli eka kertaa nyt testattua vähän pidempään matkaa, eli himaa ja takas. Takaa tähän auto näyttää tältä, eli sama auto kuin viime videolla, se musta, missä oli nää violetit vanteet. Se musta oli vaan matalampi kuin tää. Siinä on kyllä magee. Evo 9 välitysmyyntikohteena. Tää on kyllä törkeä hieno peli. Tää on tosiaan vasuriohjauksella kyllä. Tää on semmoset 64 000 ajettu. Ei juuri mitään. Mut se siitä. Mä menen ottaa oma auto tuohon sisälle ja vaihan siihen öljyt ja öljysuodattimen. Tossa on nyt se musta Kallina. Siinä oli 225-set 3518K renkaat. Laitettiin siihen 255-set 3518. Mä oon tässä silti venyä, että voitte kuvitella, että mikä veny siinä oli, kun siinä oli 225-set. Mut nyt on leveämpää nakkia päällä ja katsastettiin eilen ja tänään tulee sitten asiakas hakea sen. Kuven musavideolta tuttu peli, että tosta tarrasta tunnistaa sen, niin oli siellä myös mukana. Käynyt tommonen snadin ajatus tuossa mielessä, että pitäisikö tää Honda myydä ja sitten hommaa joku Toyota vielä tilalle. Sitten olisi 4 Toyotaa pihassa. Jos nyt mahdollisesti jotakuta kiinnostaisi tää yksilö tällä setupilla, mitä tää nyt on, niin voi laittaa kyllä mulle viestiin ja voidaan keskustella lisää. Riittäisiköhän tää kippo tonne? Tuskin siellä nyt enempää on. Ja nyt kun valuu, niin mä laskin ton alaspäin, niin se pääsee tasaisesti valuttaa kaikki tyhjäksi sieltä. Sitten kun se on kaikki tiputtanut ulos, sitten mä taas nostan ja sitten vaihan suodattimen ja isken kiinni se propu sinne. Ja propu tiivistää kans vaihan. Siitä vanha suodatin pois. Tosta uutta tilalle tiivisteen voitelen tosta ja heitän sit paikalleen. Voi tosta vanhalla öljyllä vaikka vähän kastella. Noin. Suodatin on tässä tosiaan tässä vetoakseli yläpuolella, koneen takaosassa. Se tosiaan käsikirjoilija sinne kiinni, niin ei tarvi hampaan tirve sitä vääntää, niin saa seuraavan kerran sit helposti irti. Suodatin vaihdettu, öljyt valutettu pois. Sitten mä otan nämä kaikki pois tuosta alta ja lasken auton alas ja öljyt koneeseen. Seuraavaksi mä otan SMX:stä renkaat irti, tai siis takarenkaat. Ne mä vien tuonne autotekille, missä mä oon aikaisemminkin käyttänyt. Ne ottaa renkaat irti, kääntää toiste päin ja heittää takas vanteelle. Mitä tässä nyt näkee? No ne renkaat nyt vaan irtos tosta, mutta mä heitän ne kyytiin 8:30, mä menen tuonne autotekille, kun se aukeaa siihen aikoihin. Saa sitten ennen duunia vielä noin leivottu ympäri. Nyt renkaat kyydissä ja mä vedän auto pihalle ja mä käyn myöhemmin tuossa naapurissa. Kääntää siis ne renkaat. Kellohan vieretti tuossa aika äkkiä. Mä lähden nyt ajaa tuon parisataa metriä tohon ja aku varmaan kääntää sit ne renkaat mulle ja sit mä tuun backiin. Inka on jo kiinnostunut, että mä tuossa mainitsin, että SMX voisi olla kaupa. Tässä on kaveri, joka hoitaa nämä hommat. Hommat aika äkkiä. Eli jos on jotain renkaanvaihtohommia tiedossa, niin akulle vaan tätä viestiä tai sitten tulta käymään. Tsekatkaa mikä lätsä sinne päässä. Sitten vielä tasapainotus ja se onkin siinä. Sitten mä nappaan ne kyytiin ja menen takas duuniin ja sitten alkaakin duunipäivä. Siinä on toinen valmis ja iso kiitos akulle vielä. Tosiaan autotekki löytyy täältä Vantaalta. Mikä osoite? Metikantia 21. Rengashomma nopeasti täältä.
töitä painettu tänään on ollut ihan sikakiireinen päivä. Käytiin asiakkaan kanssa jälkitarkastuksesta Nelgrandin kanssa. Siinä oli tota raidetangon pään väliä ja se siihen vaihdatettiin. Ja käytiin jälkitarkastuksessa ja asiakas sai tsekkaa pohjan lävitse. Tsekattiin pohja ja tosiaan sitten annettiin kaupat siitä ja nyt se on sitten peltikilpien välissä. Ihan kohta puolen asiakas tulee tän hakemaan, niin saa sen luovutettu pois. Siitä tosiaan asiakas haki nyt auton ja se on muutoskatsastettu ja lähtee matkaa. Ja tuolla menee sitten Elgrandi, joka luovutettiin äsken asiakkaalle. On sekin hyvän näköinen ja myös tää Kita. Nyt mä tulin tosiaan kotosalle ja tänään tulee Bemarille mahdollinen ostaja, tulee tsekkaamaan tää auton. Mä en oo sitä Flektiä vielä vaihtanut, maanantai pitäisi tulla osa. Sen piti tulla eilen, mutta se tuleekin nyt maanantaina. Katsotaan, innostuuko uusi mahdollinen ostaja. Kattokaa nyt oikeesti, Inkal valuu kyynelet. Inka ei oikein nyt lämpeä ajatukselle, mutta se on vain nyt lämmettävä. Pakko kyllä sanoa, että noloin autokauppa, yritys, ikinä. Asiakas tuli kattoo sitä autoa. No mulla ei ollut kameraa mukana, että ois saanut mitään settiä siltä hauskalta reissulta. Tai koominenhan se oli. Mutta tosiaan mentiin koa ja oli tiedossa, että siinä lämmöt niinku keltaisella ilmoittaa. Ja mulla on ollut siitä Flektistä epäilys. Tää nyt mentiin koa ja niin eka kertaa tuli punaisella. Että pitää vetää tiereunaa. Ja siinä nyt vedettiin tiereunaa ja jäähdyteltiin autoa ja lähdettiin jatkaa tässä matkaa. Sama homma uudestaan tiereunaa. Siellä se tiereunas on edelleen. Nyt Jere tuli hakemaan muut ja me mennään hinassa sieltä Jere autotallille. Ja se tässä olikin niinku hauska yhteensattuma koko keissi. Mä olin soittamassa Jerelle, että pääseekö se hakemaan meidät sieltä tienvarresta pois. Mä soitin, se oli varattu puhelimessa. Soitin toisen kerran. Ja sitten mä bongasin, että Jeren vaimo veti yhtäkkiä ohi siitä Alphardilla. Veti uukkari ja tuli siihen viereen ja sitten mä kysyin, että heittääkö se meidät sitten himaa. Ja tosiaan sitten Alphardin kyydissä tultiin himaa ja Bemari edelleen siellä. Ja nyt siis tosiaan Jere tuli hakemaan mut ja me mennään hakemaan Bemari sieltä tien laidasta. Hinataan varmaan, katsotaan onko se jäähtynyt vai ei. Se vielä siitä, tää koko keissi, niin tosiaan asiakas vielä halusi tän auton. Eli me tehtiin kaupat siitä alustavasti, asiakas maksoi mulle semmoisen varausmaksun ja mä käytännössä lupaudun myös sillä, että mä sen asiakkaalle hoidan kondikseen ja tosi mukava tapaus siinä mielessä kaiken tän jälkeen. Nyt vaan auto kuntoon ja uudelle omistajalle. Ei ole kukaan vielä käynyt rikkomassa. Mä jätin siihen semmoisen lapun kanssa, että auto jätti tielle 14.8.2020 kello 24.3. Noudan auto, kun on jäähtynyt. Noin 23.00 tultiin nyt hakemaan se tästä. Kello tällä hetkellä 10 illalla perjantaina ja mä lähden tästä nyt himaa päin, mut me jatketaan tätä sunnuntaina. Siinä on Inkan mielipide koko keissistä. Iso kiitos Jerelle kyydistä. Hyvää yötä. Öitä. Pakko kyllä sanoa, että melkoinen ilta. Tosiaan lauantai. Heti tuosta aamusta asiakkaat käveli sisällä ja autot sieltä tosiaan lähtee matkaa. Siitä mennettiin kaupat. Mä oon Ivanoffin Mikko. Mä näen unta tästä autosta, että mutsi ajoi tällä. Tää on oikeesti tosi häiritsevä tarina ja lyhyt. Mut mä näin unta, että mun mutsi ajoi tällä autolla. Mun hyvä ystäväni Toni Alanen oli silleen, että ei perkeleen lähdetään koeajamaan. No, tässä on tulos. Lähdet näköjään mummat. Ja hei, suosittelen GM Outlet. Ihan siis helvetin hyvää palvelua. Kiitos Kenny. Kiitos äijille. Ja tosiaan tää auto on näkynyt monta kertaa meikäläisen videolle ja nyt se lähtee jatkaa tosta matkaa, niin ei muuta kuin onnittelut uudelle omistajalle. On se kyllä pirun hienon näköinen. Tuo keltainen sopii tohon tosi hyvin ja tässä toi Wildi-sarja. On tää vähän matala ja näin, mut kyllä se hyvin ajaa asian. Tää meidän kynnys on kyllä aika iso tossa ja varmasti menee hyvää kotiin. Altetsa tosiaan lähti tuosta matkaa ja nyt Breviksen kimpussa väännetään kaaria, tai siis mä en väännä, vaan kaveri vääntää aina siinä. Katsotaan sitten myöhemmin jossain vaiheessa, että minkälaiselta se näyttää. Mä tulin nyt siihen tulokseen, että mä en aio laittaa niitä lamposaranoita tähän autoon, koska siinä on niin paljon riskejä. Ne ei ole siis tarkoitettu tähän autoon, ne on Honda Civicin saranat, mä yritin modaa ne tähän. Mutta musta tuntuu, että mä en saa niitä silleen skulaa niin, että ovi olisi sitten jatkossa silleen tiivis, että se olisi kunnolla paikallaan. Ja siinä on riski,
riski, kun se menee niin läheltä sitä lokaria. Mä en halua sitä riskiä, että sit kun se on mahdollisesti värissään ja ovi aukeaa, niin se nappaa siihen lokariin kiinni. Että jos siinä on vähänkin joustovaraa, niin se oikeasti osuu siihen. Noita lokareitakaan ei enää halua millään tavalla uusiksi muokkaa. Niin saa mennä ihan näillä ovilla nyt, näillä saranoilla siis. Se mitä mä tästä tänään sitten vielä tein, putsasin tuolta noin ja vedin sinne maaliin päälle. Sit mun pitää saumata ne jossain vaiheessa. Massaa vetää tonne saumoihin koriliimaa ja sit vetää uudestaan maaliin päälle. Mut tän näköinen se tällä hetkellä tossa, se on kesken vielä. Kaveri sitten työsti tänään kaarta, jatketaan taas ensi kerralla. Sitten kun taas aikataulut mätsää. Mä lähden tästä nyt tonne Hyvinkäälle päin himaa päin, Inka ja Benku Venaamua. Mennään sinne kotiin päin. Tosiaan himaa tulin ja lähdetään tästä jatkaa jonnekin ajelee. Käydään varmaan Mäkin kautta hakee karamel frappet ja... Ei mennä työpaikalle nyt. Benku saa sitten jonkun pienen pirtelön vaikka ja käydään jossain pyörähtää. Makee Fordi, eiku mitä? Turbo Kia. Tää on Kia. Käytiin tosiaan vähän ajamassa tossa Hyvinkään mutkapätkää ja nyt tultiin ihan himaa ja laitetaan Benkku nukkumaan ja pidetään Inka kanssa leffailta tossa. Me ruvetaan Inka kanssa katsoa nyt leffaa ja tää setti rupes olla aika lailla pulkassa. Ensi videolla sit katsotaan se Bemari kohtalo, saadaanko me se kondikseen ja saadaanko me se eteenpäin. Mä kiitän, että katsoit tänkin videon ja me palataan taas ensi videolla. Se on moro!